No joo, se on mennyt vähän vetisesti tämä polkuta. Ja poloo. Saattaa nyt olla sulanut tästä se, minkä se on viimeksi jäävyttänyt sen 10 senttiä. On se tietenkin vähän raju olosta lähteä tuolla autolla tämmöisen sohjokkoon ajaa. Oh, pitää olla aika kuulostelemaan, sieltä on toinen auto tulossa kohta tuolta. Sekin auto lähti justiinsa. Mikä se on meininki? Joo, tämä kiertää melko lailla tämä jäätie. Ja sitä suoraan saa tehdä edes vissiin. Ja varsinkin tässä on virtapaikka vielä, niin tästä kun se lähtee, niin tämä menee noin ja noin ja missä se loppuu, se menee tuolla ja se loppuu rantaan jossain tuolla, miten mennään. Se on melko kurvikas tii. Eikö se kaikilla tuu tämmönen tupettajatukka, kun vähän on pystyssä meinaa olla. Minä äsken tää meni mettäkoneen kuljetus lavetti. Meni jo tuolla vähän niinku mantereella, niin pitää ootella, että sieltä tyhjä puuauto lähtee tulemaan vastaan. Minä lähden sitten ajelemaan. Ootellaan vähän niinku molemmat yhtä paljon. No kirkas on täällä. Vaikka aurinko ei paasta, niin käypi silmiin tuo. Onhan se selvä asia, kun valakosta kaikki. Havukuitua laito sitä kyytti. Tuonne lähdetään vihin. Missä se näkyy se tehdään? Kyllä niin huono zoomi näissä. Tuolla se taitaa höyryt. Se on vaikea näyttää kamerassa niin eri kohtaan kuin missä se oikeasti on. Tuossa se näkyy.
No joo. Epä os ajohommat tuota tältä päivältä. Pulukas. Anna mä tuosta. Nuo. Töin estohanskat kätte. Ois tuommonen pikku opereissa. Opereissani vaihtaa tuo alle ajosuojan putki. Siinä on 8 töistä. Oliko tuossa 18? Eilenhän minä käytin näitä, kun minä eilen tekin vain yhden putkin. No. Eikö toisessa päässähän se oli? Olisiko niitä ollut varaa tietenkin laittaa valoja vähän päälle. Enpä laittanut. Minähän se vääni joutu. Eikö tuo iso vääni? Näinkö tuossahan se? Oliko sähkö? Täys tuota patteri. Mä voin vessa oikein. Niin kauhean kiire istunnolle oli tuossa. Joutanut mut. Et valoja laittaa mun päin. Siinä se Justa seisoo uljaa. Kerinkään se jäätty. Hyvin on kyllä suolapaskalle. Minäpä käännän toisinpäin. No niin, nyt on pelit ja vehkeet taas. No kerkesihän se jäätty. Loskapaskalle. Tehtaalla vielä puhdistelin. Tiesittekin se pitää vaihtaa. Puikki meni. Miten toinen puoli on kannattaa? Vittu, se meni aivan tänne. Eikö minä pohjistanut mukaan tuota toista? Niinkin on silmät ristissä, että tuli katsottua tuo 1.8. Tänne on meisseli. Sinne ei lähe helmoa puun puun. Eikä me lähe kyllä. Pöliä korvakkoa vasten mitä tuo. Niinpä ne lähtee. Nyt tämä lähtee. Vähän semmoista paremmat. Se on aina väärä sun. Missähän on ne mutterit?
sattuuko kerran. Tuolla. No. Jää pitää varmaan taas sieltä puolelle siirtää. Eikö? No niin, vähän erikoisia kokoja, 18. Mä en tiedä, kesä sieltä tulee. Eikö niin sinne? Sinne niin. Oliko se rikka jossa? Tuo. Niitä otetaan tuo pois. Tämä lähtee näin. Tämä on vain tämmönen koururauta, missä on kahta puolen nuo kahta knumpen kahta puolen nämä levyt, mitkä tulee tuota. Ne purree vain tuu. Ei tuota tämä valtavampi operaatio on. Alkaa pakastumaan keli. Tehtaalla oli niin kylmä tuo viima siinä. Niin nämä nevittää vielä. Ensin vain tuota lukkomutterin töisi oli niin iso. Lukkojurskat. Kurraudetaan mä tuolla myllyllä. Että se tuli kokoon. No. Joko. Noin. Se lähtee siitä. Siinä kyllä oli vähän joeroja, että missä se keli? Huitetaan mä tuosta vähän noita hiekkoja pois. Sama homma toisella puolella. Pitääkö se ihan maastoutua tänne pihaan perään. Tää lähtee nätistä nyt kyllä. Jes. No, minne se ottaakin? Ilma säi. Tää on perkeleen vääntynyttä. Raha. On se raha. Mennään tuo ennen siihen. Nyt ei millään. Annamme tätä
näkyvältä puolen ensin. Vähän niinkö heppi. Heppihin. Noin. Vähän helpompi työjällä. Rikka oli. Rikka siitä. Noin. Noin ikkästä. Miten sen tuossa? Niin se oli tuollakin. Pitääkö se käyttää 13 sillä tuon löysällä, että se vähän liikkuisi tuota eteimmästä. Tuosta minä vapaa vähän tuota ihonetta. Noin. Alkaa mennä tämä lumi vähän. Rasahtaa jo tennari alla. Nyt kyllä meni liian tiukka. Jaa, se meni tuo toinen. Nyt se on niin sillä kohdalla, mistä se on kuluttanut vähän tuota maalia. Mennään pysty suoraan putkiloon. No. Siinä on tuossa sellaiset loveet nämä menneet tuota päällekkäin. Näiden näkkiä, kun se nyt kysyy. Siihenpä se saapi turrahtaa kiinni. No. Oho. Jääkö se porukka? Ei kun eihän se perkele, kun se ei tule. Helvetin tomppeli. Nyt tuota rungon alta ottu. Lovi kohdalla. Nyt. Tuo tuolta säätänä ja laittaa. Kummin päin mulla pitää jäljet laittaa. No, tämä menee vielä vähän kääntää, kun se tuosta irti tuo. Ei hirveen lujia, mulla on yksi suutti on mennyt näitä poikkeja. Käsivoimin kokkina. Niin on.
No se meni kiinni asti. Antaa on. No, sitten vielä takaa. Takaiselta puolelta. Kommin pääsen punnot. Missä se on? Uus. No. Mitäkö se kokkela niin? No, miksi se ei satu? Nyt. Pyöräkin tuo mukautus. Miten mä olin kahtanut? Nuu. En nuo vielä irti, että miksi se tuo. Pientä mä nyt tuolla lenkiä. Sem. Tuo vielä ampu kiinni tuo. Tuolla käsi vehkellä. Onko se suunnilleen? Ei nämä... Tämä isompia hommia on. Ei tein näistä vaan semmoista numeroa, että ne on. Ei tein numeroa, että ne olisi mukaan tuota isoa vai. Tai huolea. Semmonen oli se operissa. Kahtata. Minä tästä omen tuosta suunnilleen poikki. Tuo oli nyt ihmetellinen syvältä poikki. Aikaisemmin mitkä on, niin ne on tuosta. Mulla oli tarkoitus tuota hommata putkea, mikä passaa tänne sisään. Eli tuo mitä tuossa 30 senttiä reilun. Pikkusen on liian ohut seinämästä tämä putki. Tämä ei varmaan ole 2-3 mm. Niin tuohon joku ohut seinämäinen putki, mikä sopii tuonne sisälle, niin vahvikkeeksi. Tässä on se SL-pessan tuommoinen. On nuo lokasuojan nuo normiholokit on tuossa. Mutta tuokin on sitten, ne kun pääsee väljäksi, niin ne... Ne hiuttaa nämä putket sitten ohueksi ja sitten niistä loppuu kiristysvarat ja sitten niitä pitää leikelle ja hitsailla tuonne. Nämä on paljon parempia, minä tykkään näistä irtokiinnikkeistä. No ihan sen takia, että tuota pystyy tuota kiinnikettä siirtämään tuossa. Nämä säilyy ehjänä nämä lankut. Nämä on monesti tuota kuluu toisella puolella se mulla söitä. Perkele, että menee kovaksi tämä lumen. Toisella puolella söitu. Missä se tämä alimma? Niin oli nätti, saapi siirtää vaan.
Se on meidän vanahin kärry, 19 vuosina. Jos joku tarvii, niin saapi ostaa. Pikkusen siinä ahlokaasujen laittamista. Kolme uutta laitettu siihen. Entiset ei kestä. Ratsasteli kaikki. Kaikki näitä halaki näin. Täältä ja mistä kaikkialta ne repesikin. Semmoinen. No joo, siirretään tämän romukärryistä. Joo, tilattiin nyt tämmöstä Mannol. Tuon 32 hydraaliöljyä ja TS4 SHPD 1540 lisäysöljyä kuorma-autoon. Siinä on luokitukset. Saksalainen öljy. Tuo ei ollut paha hintainen tuo. Tuo hydikkaöljy. Se oli muistaakseni 520 oli. Vaihteistoöljy. Moottoriöljy. Hypoidi. 68. Tuos 520. Kato, minä vaan tuon. Perkele tippu. No. Sammuu tuo näyttö, niin ei tiedä mitä näyttö. Niin, 520. Tuo hydraaliöljy, sitten tämä 20 litran pönikkä motoriöljyä on 34 tuossa raskaalle kalustolle. 79 euroa on tämä 20 litra lönttä, tämmönen pyöri. Otettiin tuota kokkeeksi. Se tai kokkeeksi, kun se otettiin vaan sen takia, kun se oli halaa. Mutta kun minä löysin sitten, niin aloin siksi mainostamaan, kun löytyi testi Long Life -öljystä. Mikähän se oli se tupettaja tuota? Ota, minä katon tuolta. Hetki. Tuossa. Mainoksia tieten. No varmaan moni seuraakin. Simo Lammikko teki tuota testin tuosta öljystä, ja mulla on siitä tuo kuvakaappas, kun se oli tehnyt noita testejä, kulutustestejä, eli samanlaisia mitä Lupehakkis teki sillä rullahommalla. Niin siinä oli jotta, no ei siinä näy nyt reunassa niitä testituloksia, mutta se on paremmuusjärjestykseen laittanut, niin Long Life 5V430 Manna oli ylivoimaisesti paras ollut kestävyydeltä, siis kulutukselta, kuluttanut sitä kulutusrulla. Ja esimerkiksi niin kuin mulla on omassa autossa, niin Castrol Edge Professional Long Life, niin se on toiseksi viimeinen. Näitä on kuitenkin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 eri öljyä ollut sillä testissä. Niin toiseksi huono on ollut tuo, mitä minä Audissa käyttänyt. Ja tämä Manno oli on tuota ykkönen. Se oli ihan ylivoimaisesti paras. Kahtokaapa se. Simo Lammikko.
niin siellä on se testi ja se selvittää paremmin tuosta öljyhommasta. Öljyhommasta, niin se sanoo, että on ihan höpöhommia nuo 30 000 öljyvaihtovälit, että se on niin paljon karstaa ja paskaa, kun lukee öljyjen matkassa, että ne syöpii jakokettingit ja kaikki kuulemma. Semmonen, kahtakaupan semmonen, se oli ihan mielenkiintoinen. Mulla itelläkin oli yllätyksenä se. Miten iso ero oli. Minä että se on jotta paska öljyä tuo, eikä se Saksassa tehty. Toivottavasti ei oo kovin paskaa öljyä. Seuraavaksi nimittäin ajattelin laittaa tuota. Tuu oma hirmu. Semmonen. Tää palaa tuota. Lapane on pystyssä. Keräämään kamppettusti. Lähtee himaan.